Terve vaan kaikille tässä Savon pajalla. Joo, voit käydä vähän läpi nyt, että mitä on tarkoitus niinku talven aikana drifterille puuhailla. Ja pidettiin tässä palaveria vähän se tiimin kanssa ja kirjoitteltiin tämmönen lista ja minäpäs nyt luen täältä, että mitä kaikkea pientä me sille meinattiin puuhastella. Eli kunhan minä löydän sen listan. Missä se on? Ei oo mitään kiirettä. Tuolla. Joo, elikkä drifterin ideointia niin sanotusti on otsikkona tälle hommalle. Ja pojat koko viime kesään niin sanoo mulle siitä, että tuolta on hirmu vaikea löytää mitään pohjan alta, kun se on musta se pohja. Minä hirveässä kiimussa viime talvena maalasin sen mustaksen pohjat, se olisi olevinna siistimpi. Maalataan se tänä talvena valakkeeksi. Sitten sama niin konehuoneen ja sitten moottorilohko maalataan myös valakkeeksi. Niistä on paljon helpompi sitten huomata, jos jotakin räjähtää, että mitä väriä siellä on, että onko siellä öljyä vai ohjastasti öljyä vai mitä sinne on lentänyt. Eli ne maalataan valakkeeksi. Sitten tuosta tuli kanssa vittuilua koko kesää tuosta polttoaineen tankkaamisesta, vaikka minä sen niin muokkasin jo uudestaan kertaalleen tuonne, mutta sekään ei ollut hyvää. Niin nyt muokataan se silleen, että se tulee tuohon sivuun jollain semmoisella pikaliittimellä se tankkaussysteemi. Eli sen muokkaus. Sitten ehkä isoin muutos, mikä on tarkoitus tehdä tänä talvena, niin ostetaan tähän suorakytkyn vaihdelaatikko. Eli nythän meillä on ollut siellä se iso ZF-aski, niin se otetaan pois ja päivitetään sinne niin gearmotiiven suorakytkylaatikko. Ja sen niin tavallaan takia niin sinne mennään uusiksi osittain kytkin, kartaani, vaihevivusto, shifteri, paketti. Niin siinä on aika iso homma ruveta sitä muokkaamaan. Sitten täällä on varaosa kuntoon, eli sinne laitetaan hommataan raitangon päitä, palloniveliä, tukivarsia, ylipäätään kaikkea tuluppia, kaikkea lisää sinne varastoon, että sitten jos sattuu rytäkkä käymään, niin meillä on sitten mahdollisuus vaihtaa sinne ehet osat tilalle. Sitten taas yksi kota, mistä tuli jonkun verran kuittia, niin kaikki pultit on erikokoisia tuolla alustassa, koska siellä on tyyliin sillä tavalla, että mitä on sattunut varastosta löytymään tuo käpi tuohon ja siellä on 16 millisellä kannalla, 18 millisellä kannalla olevia pulttia. Niin ne päivitetään kaikki silleen samankoiseksi, että se pikkusen helpottaa rassaumista. Otto myy, ällötään tuolta kannalta. Elikkä se. Sitten pistetään tuo auto vähän laihutuskuurille. Eli nyt kun meillä on ollut raatainen konepelti ja sitten lasikuituinen skuuppi, niin tästä olisi tarkoitus tehdä kuitunen. Ainakin kuitunen, jollei jopa hiilikuitunen. Niin saadaan painoa helvetisti poikkeen tuosta konepellistä. Katsotaan, että riittääkö aika ja rahat myös tehdä tuo kattokuijusta. Se on peltiä tällä hetkellä, niin siitäkin saat vähän painoa poikkeen. Ja sitten etupuuskuri, niin tuota en kerennyt muotittamaan viime talvena, niin se olisi tarkoitus nyt muotittaa, kun tämä pikkusen otti hittiä viime kesänä, kun sillä ajettiin vähän crossdriftia aina välillä, niin mä oon vähän palasina, niin olisi tarkoitus, että nyt korjattu se. Otto, äläkä naurata siellä. Drift cross, joo. Rossia kuin rossia, ihan sama mitään rossia kuitenkin. Niin rossia vähän ajet. Niin muotitetaan tuo ja sitten pystytään niitäkin tekemään muottiin sitten lisää. Elikkä siinä olisi niinku koripäivitykset, eli katto, konepelti ja tuo etupuskuri. Sitten mitäs muuta täällä on? M3 Pemarin öljysuodatin jalaka. Sen takia, koska siitä saadaan öljynlaahuttimelle nuo lähöt valmiiksi. Meillä ei ole ollut öljynlaaharia tässä nyt tänä kesänä ollenkaan ja siinä mennessä olla vähän öljylämpöjen kanssa ongelmia tuolla kisoissa.
jos sattuu silleen, että siellä on 30 astetta lämmintä tai muuta, niin öljylämmöt huitellaan jossain 20 asteessa reilussa, niin saatais ne kuriin sillä. Ja sit samalla niin M3 tuo öljypumpun jakoketjun kiristinrakennetta on tuonne lohkoon. Eli kun siellä on nyt niinku pelkästään niinku kampurarataas ja öljypumpurataas, niin siellä ei ole mitään kiristystä sillä, niin se kun käy se moottorin rajoittajalla, niin se rupeaa se ketju rämisemään siellä. Ja sinne on tehty nyt semmoinen perusviritys, eli öljypumpurataas on hitsattu kiinni, tai mutteri on hitsattu kiinni, että se ei pääse löystymään. Koska se pääsee tekemään sen, että kun se ketju lähtee läpäyttämään, niin se hakkoo sitä öljypumpurataasta koko ajan vasten. Niin se tekee semmoisen tempun, että se mutteri pääsee aukimaan, se hyppää se rataas helvettiin ja se on kokonaan moro sen jälkeen. Niin päivitetään semmonen sinne. Ja sitten yksi kanssa, mikä tuossa kiukutteli oikeastaan koko kesän, niin polttoainepaineen sääni. Niin päivitetään sinne nyt semmonen, mikä kestää RE85 paremmin ja vähän laadukkaampi. Siellä on ollut nyt ihan tuommoinen halappis Kiinasäädi, niin se ei näköjään halua pelata. Niin päivitetään se sinne. Ja polttoainepumput kiukutteli kanssa vähän, niin päivitetään sinne nyt ainakin yksi pumppu. Katsotaan, sieltä leikkasi eka-reenneessä leikkasi siirtopumppu kiinni. Sillä ostettiin uusi Piltema pumppu sinne. Ja sitten nyt viimeisessä kisassa niin me luultiin, että se oli se pumppu, mikä korkkasi. Me ostettiin tuolta, sanoppa nyt. Keltä me ostettiin se pumppu? Mikä? Drift Jungle. Drift Jungle. Niin, niiltä ostettiin sinne pumppusta tuolla Powerparkissa viimeisessä kisossa. Niin, siellä on nyt semmonen, niin päivitetään se pumppu sieltä uutta. Sitten sulakerrosien läpikäynti, eli katsotaan nuo korin sähköhommat, niin niihin tehdään muutama muutos siellä. Muutama sulake ja releen lämpäs ihan helvetisti viime kesänä. Niin sinne tehdään vähän muutoksia niihin piuhotuksiin ja sitten niihin relehommiin. Katsotaan mitä kaikkea me osataan sinne tehdä. Sitten polttoainelinjat suojataan tuolta pohjan alta, tehdään sinne jotakin alumiinilevyä tai jotakin, että ne ei ole siellä suoraan. Jos loikkuutetaan tuossa, että rossia, niin, että ei meidän kalliit tefloniputkit lentele helvettiin sieltä, niin tehdään niille suojaa. Sitten yritetään vähän katsoa näyttöön muutoksia tuonne mittaristoon. Tehdään sinne vähän lisää systeemeitä, että saadaan sieltä polttoainepaineen näytöt ja kaikki semmoset näkymään siellä. Sitten sivuikkunat uusitaan. Ne on tosi naarmuiset ja vanhat ja ihan vitusti on reikiä niissä. Niin tehdään uudet sivulasit. Sitten hydekynkkä siirretään kuskinpenkin viereen. Se on nyt siellä toisella puolella. Niin se on paljon nopeampi käyttää siitä, kun se on heti siinä vieressä. Sitten täällä on kone auki ja katsotaan mitä se on syönyt. Moottori toimi hyvin tänä kesänä. Siinä ei ollut mitään. Sitä ei tarvittu aukaista kertaakaan. Ja en minä tiedä, ajatelo saati sen kyllä hyvin. Se kyllä perkäsi ja veti ja toimi kyllä pirun hyvin, että siinä ei ollut kyllä mitään. Katsotaan vaan sillä, että siellä on laakerit ähit ja ei ole mitään katastrofaalista tapahtunut kannessa tai muuta. Sitten olisi meininki nuo kypäräpuhelin laitto mulle ja sitten tuonne tiimin porukalle, että me pystytään kommunikoimaan kisoissa helpommin. Nyt me ollaan puhelimen välityksellä oltu, niin sitten kun tuolla on pikkusen kovaa meteli tuolla autossa, niin sinne ei kuule mitään. Niin päivitetään semmoset. Sitten oli se öljynlauhutin. Sitten nokat jos tonni ylimääräistä rahaa. Eli ei paljonkaan puutu sille. Joku vajo 6 tonnia maksaa se suora kytkilaatikko ja sitten siihen kaikki kytkimet ja kaikki. Ja sitten nokat ja ynnä muuta kaikkea muuta tarvittaa. Ja varikkomopo pitää rakentaa ja sitten täällä on huohotussäiliöiden muutoksia ja kaikkea semmoista pientä sitten, mutta niissä nyt ei mitään älyttömiä. Ja kaikille tälle muutoksille ja näille systeemeille niin me asetettiin deadline. Eli kun nyt se oli tänä vuonna, niin milloin meillä oli valmis tuo auto? Eikä se vieläkään valmis. Niin, eikä se tietysti ikinä ole varmaan valmis, mutta me taidettiin päästä
eka kerran ajamaan sille joskus, olisiko ollut toukokuun alussa? Eikö se samalla viikolla, kun oli ensimmäiset kisat? Niin, samalla viikolla reenattiin kun ekaat kisat oli. Mikä Mäntäpistiässä? Mäntäpistiässä tapahtumassa. Se oli toukokuussa minusta. Niin. Eli meillä jää hirmu vähällä niinku reenaamista viime kesältä. Yritetään silleen, että taas Amerikan karssissa pääsi ja siinä näytillä tämä auto. Ja siihen mennessä pitäisi olla kaikki muutokset tehty. Välttämättä tietysti ihan kaikkea ei voi saada, jos on jotakin osatoimisjuttuja tai muuta, mihinkä me ei voi itse vaikuttaa. Mutta siis niinku kaikki semmoiset, mitä pystytään tekemään ja auto olisi niinku koriltaan valmis sitten siellä. Elikkä Amerikan karssa mennessä pitäisi olla valmis. Ja toivotaan, että me päästäisiin sinne messuille sitten näyttämään, että minkälainen me on tehty siitä ja tulkkeen kahtomaan, koska myös sitten työkin näyttää, että minkälaisella autolla ajetaan ensi kaudella. Ja ensi kauden ajohommat on vähän kysymysmerkki, koska myökään ei tiedä vielä mihinkään on menossa SM-ratingin systeemit, ei ole tullut mitään tiedotuksia. Mutta siis ajetaan Pro 2, mikäli semmonen sarja järjestetään ja toivon, että järjestetään. Siellä on tasoa kuitenkin ihan hyvää ja meillä on paljon treenattavaa vielä kaikissa ajamisissa ja kaikissa toiminnassa. Niin siitä on hyvä lähteä ponnistamaan taas eteenpäin sitten ylöspäin. Ja yritetään nyt saada vaan enemmän treeniä alle ja koko ajan viime vuonnakin niin se rupesi se ajo tavallaan paranemaan. Eli mitä enemmän päästäisiin treenaamaan ehjällä autolla, niin sitä parempaa totta kai se ajaminenkin on. Mutta semmosia. Ja sitten yksi mikä tästä puuttuu vielä tästä listasta, niin meidän on tarkoitus tehdä tähän imusarjan muutos. Elikkä meillä on nyt tässä ollut semmonen M50 Normanoksen vakio imusarja. Ja siinä on semmonen pikkumuotoinen ongelma, että kun se on muovia, niin se tahtoo vähän venyä ja paukkua ja tehdä vaikka mitään. Niin tuolta tuttujen ja kaikkien systeemeiden kautta, niin tuolla Tampereella yksi semmonen tyyppi, joka rakentelee näihin M50 imusarjoja. Ja nyt olisi tarkoitus itse asiassa tänään ruveta purkamaan tuo Orkis-imusarja tuolta pois ja laitetaan tämä. Olisiko se niinku VRC-tyylinen sitten? Niin. Kun meillä on semmonen ongelma tuossa, että me saatais tavallaan ahtoputket ja kaikki sitten hirmu paljon lyhyemmäksi, kun se tulisi tieltä se tuonne se systeemi. Niin. Saataisiin tieltä kaikkea poikkeen näitä ja muuta systeemiä. Ja totta kai se on niinku tietysti parempi virtauksilta ja kaikilta muultakin kuin tämä M50 Orkis. Ja semmosia muutoksia. Joo, eikö siinä mitään. Ei tähän videoon sen enempiä. Tehdään sitten tuossa rakenteluvideoita rissejä, kun ruvetaan puuhastelemaan ja katsotaan miten se ruppaa aikataulu näyttämään. Keretäänkö on aika keretä. Mutta nyt näiltä osin ei kun haippu vaan.